oikea eri 7. Nyt on oikealta lyhyt vasen eri 4. Oikee K 6. Vasen K pitkä 3. Lyhyt vasen eri 7. Nyppy oikealta sidon vähän, hyppää 7, oikee K pitkä 6. Nyppy oikea laita 140. Lyhyt oikee eri miinus kapee 6. Oikee eri pysyt, jatkuu vasen helppo tarkka 100. Lyhyt vasen täys miinus 120. Pikku nyppy 8. Vähän vasen 120 pelto aukeelle. Varo vähän vasen 4 oikee nopee. 8. Lyhyt vasen eri miinus. 6. Nyppy 7 varo vasen hidas. Jatkuu oikee hidas. Pitkä ylös. Jatkuu vasen hidas. Pitkä aukee. 6. Pikku nyppy oikee eri miinus, pitkä aukee, 5. Varo nyppy vähän vasolle, 2 oikee hidas, pitkä, 4. Vasen helppo, 160 suoraksi. Vasen eri miinus. Nyppy oikee eri plus, 5. Lyhyt oikee eri 4. Vähän vasen 3, varo oikee hidas. Pitkä aukee. 100 suoraksi. Vasen nopee pitkä. Se jatkuu. Lyhyt oikee eri plus 100. Ja huomio varo pihaa. Nyppy jatkuu vasen K. 7. Vasen K pitkä yli. Jatkuu vähän oikee täys. 120. Oikee eri miinus pitkä ylös, pysy lopussa. 3. Vasen nopee yli, jatkuu. Varo vasen hidas. 120. Huomio vasen hidas. 4. Vasen eri plus 5 ylös. Oikee eri, jatkuu. Nyppy vähän oikealle 3. Varo, oikee hidas, pitkä. 8. Pikku nyppy 4. Oikee eri miinus 4. Nyppy 5. Oikee eri miinus pysy. Nyppy vähän vasemmalle 5. Vähän oikee. Nyppy jatkuu vasen eri plus 110. Lyhyt oikee eri 5. Vasen eri plus pitkä, lopussa nyppy 3, varo oikee nopee. 2. Vasen hidas, pitkä. Ja oikee nopee, isommalle tielle. 7. Oikee eri plus pysy, vasen helppo. 7. Nyppy oikealta 4, vähän vasen 5, oikee eri miinus. Vähän vasen 5, oikee eri miinus. Nyppy vasenlaita 5, oikee eri miinus. Pysy lopussa, jatkuu vasen K, iso sumppu. 3, vasen nopee, pitkä. Jatkuu oikee nopee, pitkä, pysy. 2, vasen eri 3. Oikee K, pysy. Ja huomio vasen hidas, pitkä yli, älä. 2, oikee hidas, pitkä. Ennakkomerkki 100, risteys vasen K jouheen. Lyhyt oikee eri 5, oikee nopee pitkä. 8. Vasen K sisältä. Nyppy täys 7. Nyppy oikeelta jatkuu vähän oikee 4, vasen nopee pitkä yli, varo kirraa. Lyhyt oikee eri 7. Oikee nopee pitkä pysy, jatkuu. Vasen nopee pitkä sisällä, 4. Oikee nopee pysy, vasen eri 6. Hämää vasen K pitkä, lopussa pysy,
3. Oikein nopea pitkä. 5. Vähän oikee, vasen täys. Nyppy 100. Oikee eri miinus yli. Jatkuu. Oikee eri aukee. 120 suoraksi. Pikku nyppy 6. Vähän oikee 3. Risteys vasen hidas. Navetan taakse. 3. Lyhyt oikee eri. 120. Oikee eri lopussa pysy. 4. Vasen nopee pitkä. 6. Vähän vasen jatkuu oikee hidas. Vasen tosi hidas. Pitkä, älä. Nyppy oikee eri. 4. Oikee K, iso sumppu. 6. Oikee helppo 8. Huomio. Vasen hidas pitkä. 3. Oikee nopee pysy. Nyppy vasen eri pitkän pitkä. Lopussa suoraan yli. 160. Pikku nyppy 6. Vähän oikee jatkuu vasen nopee. 4. Nyppy oikee eri miinus jatkuu. Nyppy 3. Varo vasen hidas. Nyppy 3 vasen hidas. 3. Oikee eri pitkä. 150 lopussa ylös. Nyppy 4 vasen hidas sisältä yli. Jatkuu lyhyt oikee helppo. 7. Pikku nyppy oikee K. Kiree. Risteyksellä kiristyy nopeeksi. 2. Vasen hidas. Oikee eri miinus 4. Vasen nopee sisältä yli pysy 4. Risteys oikee taka. Vasen eri plus 4. Oikee nopee pitkä pysy 3. Nyppy vähän oikee 2. Vasen nopee 8. Vasen täys miinus 7. Oikee eri pysy, vasen eri plus, pitkän pitkä. Lopussa pysy, 100. Ja huomio, oikee nopee pitkä, 140. Koivulla, vasen nopee, 6. Oikee K, 120. Oikee eri miinus pysy, 4. Vasen eri sisältä yli, 160. No huomio, oikee nopee, pitkän pitkä. Jatkuu, vasen eri miinus ylös. Jatkuu, oikee eri pitkän pitkä pysy. Vasen eri suoraan yli. Ja maali. 100. Saatana! Hei. Hyvä Mikko.